Roskat. Kaikki tiedämme, mitä se on. Se on se pieni vaaleantunut lelu tien vieressä. Se on se tupakan tumppi maassa. Sitä on kaikkialla. Sitä ei voi karata. Jopa Marianan haudassa on muovia, joka on syvin paikka koko maailmassa. Mistä ne sitten tulee? Selvitämme sen tässä lyhytdokumentissa. Kysyimme ihmisiltä, roskaavatko he. Ja kaikki sanoivat, että he eivät roskaa. No yritän olla roskaamatta. En missään nimessä. En ikinä. Suomi on puhdas maa verrattuna muihin ainakin. Mutta kuinka puhdas se on suomalaisten mielestä? Kuinka paljon sitä Suomessa sitten on? No silloin tällöin nimenomaan jotakin karkkipapereita tai karkkipusseja tai jotakin mehutölkkejä tai smoothiepulloja. Aika paljon. Sillä että välillä mietin, että jokukin oli yksi päivä jättänyt joku muovisen pulkan niin kuin kadun varteen. Ihmettelin, mitä se siinä teki. Ihan liikaa. Mun mielestä ihmiset heittää nykyään enemmän roskia luontoon kuin ennen. Tosi paljon, riippuu tosi paljon paikasta. Täällä meidän koululla niin täällä on tosi vähän, mutta keskustassa on tosi paljon. Ketkä sitä roskaa sitten sinne heittää? No mä luulen, että kyllä ne on aika paljon koululaiset ja nuoret. Ehkä ihmiset, ketkä ei tiedä, mitä se vaikuttaa sitten luontoon. Ehkä sellaiset ihmiset, joille ei isä ja äiti ole koskaan opettanut, että ei saa heittää roskia luontoon. Semmoset, kenellä on huono luontosuhde eikä niitä kiinnosta, että miten ympäristö voi. He kaikesta päätellen ovat varmaan teini-ikäisiä ihmisiä, jotka elävät kaupungissa. On monia syitä, miksi ihminen saattaa heittää roskia luontoon. Voi olla laiskuus taikka sosiaaliset paineet yrittää näyttää hienolta. Tästä kaikesta päätellen ei ole yhtä roskaajatyyppiä, vaan se on paljon monimutkaisempaa kuin se.